ja vasen eri helppo. Ja nyppy 5, oikee nopea, kiviä sisään, toista nyppy 5, oikee nopea. Kiviä sisään 8 ja oikee nopea, kirraa 3 ja vasen pitkä hidas, kiviä sisällä. 110. Oikee nopea, toista nopea 2 ja vasen nopea, kirraa. Toista vasen nopea, kirraa 3 ja oikee pitkä hidas. Ja vasen täys sumppu. 160. Oikee eri tiukka ahdas. Toista oikee eri tiukka ahdas. 120. Ja oikee nopea risteys, ahdas lopussa. 120. Ja nyppy vasen täys, ahdas. 120. Oikeeri helppo, pidä sisällä. 8. Vasen täys, 340. Nyppy oikealle 4 ja vasen eri miinus. 8 ja oikea eri ehkä pyöree yli nypyn. 200. Oikea eri helppo 8. Ja oikea täys 120. Vasen eri pyöree ja oikea eri -4. Vasen hidas risteys. Ajoissa pois. Hidas risteys. 200. Ja nyppy täys. Toistan. Nyppy täys 120.